Somebody help me. But which one? I'm expecting an answer like now. I have 7 people here, like someone needs to say something. Pinkit. Taksomykket. Leo, hei. Siis mun kissa remontoi tota vaatekaappia tuolla, mutta antaa remontoida. Yeah. Kiitos avusta. Leo, hei. Go doing stupid stuff. Pistä tollaset. Anna Leo valitte. No ei. Se ei osaa valita mitään. Se on joskus kokeiltu, niin se kattoo vaan tyhmänä. Pitää me päättää joku toppi. Onks mulla sitä ihme matchapaitaa? Joo, ei löydy nyt haluttavaa paitaa. Onks mulla ihan ripsoit täällä? On. Fuck yeah. Don't know what to say, I'm just learning. What? Oh my days. And you know what, guys? I'm in a fucking rush if I want to go tanning. So yeah. Pitäis laittaa hajuvesi. Pääsitte uuteen kuvakulmaan, missä et oo ennen ollut. Pitäisikin alkaa vaihtelemaan tätä. Ei tästä edes tuu mitään. Jämät enää. Joo, no ei vaan. Tässä mulla on tässä uusi paketti heti seuraavaksi. Ei oo mitään hätää. Mutta joo, tiedättekö mitä? Kahvi on kylmää. Sitä jäi taas ton verran, mikä ei yllätä ketään. Nyt otetaan jääkaapista messiin mikäs muukaan kuin Red Bull, tällainen ja sitten tällainen vähän viimeisiä elävä banaani. Tässä on aina mitä vedetään ennen salia. Kyllä. Sitten mä lähden salille, ettei tuu kiire. Mä en vaan tiedä, minne mä oon hukannut mun avaimet tossa. Tää on varmaan aika kertaa, kun mä teen näin loppuun asti live. Mä olin pukemassa kenkiä. Mutta joo, hei, mä voin näyttää mun auto. Mukavaa päivää. Hei. Somebody help me. But which one? I'm expecting an answer like now. I have 7 people here, like someone needs to say something. Pinkit. Taksomykket. Leo, hei. Siis mun kissa remontoi tota vaatekaappia tuolla, mutta antaa remontoida. Yeah. Kiitos avusta. Leo, hei. Go doing stupid stuff.
Pistä tollaset Anna Leo valitte. No ei. Ja se ei osaa valita mitään. Se on joskus kokeiltu, niin kattoo vaan tyhmänä. Mitä me päättää kun toppi? Onks mulla sitä ihmeen matchapaitaa enää? Joo, ei löydy nyt haluttavaa paitaa. Onks mulla ihan ripsarit täällä? On. Fuck yeah. I don't know what to say, I'm just learning. What? Oh my days. And you know what guys? I'm in a fucking rush if I want to go tanning. So yeah. Pitäis laittaa hajuvesi. Pääsitte uuteen kuvakulmaan, missä et oo ne ollut. Pitäisikin alkaa vaihtelemaan tätä. Ei tähtes tuu mitään. Jämät enää. Joo, no ei vaan. Tässä mulla on tässä uusi paketti heti seuraavaksi. Ei oo mitään hätää. Mutta joo, tiedättekö mitä? Kahvi on kylmää. Sitä jäi taas ton verran, mikä ei yllätä ketään. Nyt otetaan jääkaapista messiin. Mikäs muukaan kun Red Bull, tällainen ja sitten tällainen vähän viimeisiä elävä banaani. Tässä on aina mitä vedetään ennen salia. Kyllä. Sitten mä lähden salille, ettei tuu kiire. Mä en vaan tiedä minne mä oon hukannut mun avaimet tossa. Tää on varmaan aika kertaa kun mä teen näin loppuun asti live. Mä oon pukemassa kenkiä. Mutta joo, hei, mä voin näyttää mun auto. Mukavaa päivää.